Salibandyliigajoukkuet Tapanilan erä on kovalla työllä noussut kärkijoukkueiden vakiokastiin. Joukkueen ensimmäistä divisioonasta liigan kestosuosikiksi nostaneella päävalmentaja Petteri Bergmanilla ja valmennustiimiin kuuluvilla Joonas Naavalla ja Mika Saarella on selkeä käsitys siitä, miten tälle tasolle on päästy. Nousujohteisuus on sellainen sana, mikä hyvin kuvastaa sitä meidän koko organisaatio haluaa kehittyä ja mennä eteenpäin. Ja sama pätee yksittäiseen pelaajaan, eli sillä hetkellä, jos pelaajasta tuntuu, että tämä nykytila on riittävä, kyllä se kehitys loppuu sillä hetkellä. Siellä taustalla täytyy olla tavoitteita, haaveita, unelmia, mutta ennen kaikkea siellä taustalla täytyy olla ymmärrys siitä, kuinka ne saavutetaan ja mitä se vaatii, mitä se todella vaatii. Hyvä harjoituskulttuuri on asia, jota me halutaan Tapana erässä vaalia viimeiseen asti. Ja valmentajina meidän päätehtävä on tarjota mahdollisimman laadukasta kokonaisvaltaista valmennusta, joka ottaa huomioon yksilön tarpeet osana sitä joukkuetta ja kokonaisuutta. Käytännön tasolla tämä näkyy jatkuvana vuorovaikutuksena, valmentajan aitona kiinnostuksena yksilöä kohtaan ja hänen tarpeita kohtaan, sekä tietysti eriyttävinä ja korvaavina harjoitteina. Yleisesti pelaajaprofiili, mitä me meille haetaan yleensäkin, me kiinnitetään hirveästi huomiota siihen, että pelaaja on yhteistyökykyinen ja ennen kaikkea tasapainoinen urheilija. Tämän päivän salibandyn liigassa ja yleensäkin salibandyn huipulla pelkkä taito ei riitä. Se vaatii oikeaa asennoitumista. Se vaatii sitä, että on todellinen urheilija ja elää sen mukaan. Totta kai se vaatii uhrauksia työelämässä, kotona. Se, että laji tykkää pelata ja haluaa menestyä, niin en mä ole nähnyt sitä millään tavalla ongelmaksi. Tietysti itsellä on helppo tilanne, että työnantaja on sellainen, ketä ymmärtää asiat. Että kyllä sen saa onnistua, jos sen niin haluaa tehdä. Lajiharjoittelu liigajoukkueessa on totta kai yksilön taitoja kehittävää, mutta aika paljon painopiste on siinä, että miten me saadaan yksilön taidot ja vahvuudet koko joukkueen käyttöön ja palvelukseen ja miten me saadaan taitavat pelaajat toimimaan yhdessä kentällä. Jotta pelaajat pystyisivät toimimaan yhdessä sovitulla tavalla, niin se vaatii totta kai jokaiselta hyvää pelisilmää, pelin ymmärtämistä ja yhteistyökykyä. Kuka ei tee pelkällä taidolla mitään, jos ei sitä pysty valjastamaan joukkueen hyväksi. Kaikessa harjoittelussa me pyritään korostamaan aika paljon tekemisen meininkiä ja tempoa. Jos et ole kunnossa, silloin siinä rallissa ei hirveän pitkään pysy mukana. Yleensä jos pelaaja ei ole kunnossa, niin se näkyy huonona keskittymisenä. Pelaaja joutuu tekemään valintoja kentällä sillä perusteella, että jaksanko mä mennä tonne tai pitäisikö mä vähän säästellä seuraavaan tilanteeseen tai muuta. Ja pyritään siihen, että kaikki meidän pelaajat on kokonaisvaltaisesti riittävällä tasolla, että pystytään keskittymään vaan peliin. Aina kun me harjoitellaan, niin jokaisessa harjoitteessa harjoituksen sisällä on selkeä teema, päämäärä, tavoite. Ja on tärkeää se, että pelaajat ymmärtää, että miksi me tehdään asioita, että mikä sen harjoituksen tarkoitus on, mitä meillä on tarkoitus kehittää, jotta pelaaja pystyy myöskin keskittyä siihen olennaiseen. Yhtään harjoitus me ei vedetä silleen, että siinä olisi tyhjä pää mukana, vaan kaikilla on selkeä tarkoitus. Mun mielestä se vaatii ennen kaikkea pitkäjänteisyyttä, kurialaista työntekoa ja päämäärätietoisuutta ja totta kai omistautumista sille lajille, että missä haluaa päästä huipuun. Toiminnassa olemme kiinnittäneet erityistä huomiota joukkojen harjoittelun rytmitykseen ja viikkokuormittamisen määrään. Kauden aikana olevien monien tapahtumien huomioiminen ja samanaikaisesti pelaajien yksilöllisten ominaisuuksien kehittäminen luo omat haasteensa. Tarkoitus ja tavoite on kehittää jokaista pelaajaa yksilönä eteenpäin ja samalla kehittää myös heitä joukkueena. Tavoitteena on nopea, vahva ja taitava salibandyn tiimipelaaja. Teemme paljon monipuolisesti kehoa kehittäviä harjoituksia kauden aikana kestävyyden, voiman ja kimmoisuuden lisäksi olemme keskittyneet erityisesti suunnanmuutosnopeuden kehittämiseen ja aistiharjoitteiden kautta reagointinopeuden kehittämiseen. Tietysti kovien kuormittavien harjoitusten vastapainoksi myös palauttavien harjoitusten määrään sekä korvaavan harjoittelun laatuun on kiinnitetty aiempaa tarkemmin huomiota. Älä lannistu vastoinkäymisistä, että jokaiselle niitä tulee elämässä eteen, on se sitten kentällä tai sen ulkopuolella, että ne pitää vaan kääntää hyväksi ja jaksaa tehdä sitä työtä kunnolla. Että kyllä se on sen arvosta loppujen lopuksi.
Aika me pyritään käyttämään mahdollisimman laadukkaasti ja tehokkaasti. Me halutaan olla joukkue, josta itsemme lisäksi voivat olla ylpeitä niin meidän fanit kuin yhteistyökumppanit.